pakko. Ihan hetki vaan. Pikku hetki vielä. Sisään. Hei. Tohtori Per Bergström. Mikä sun nimi olikaan? Pena Jormakas. On minä. Tiedätkö, toi sun nimessä on tosi ihana, kun se tuo mun mieleen semmosia ihania asioita, semmosia asioita, joita mä rakastan. Istu, ole hyvä siihen, niin. Kiitoksia, kiitos. Kuule, sulla on tosi ihana toi paita. Kiitos. Sellaiset raidat ja kaikkea. Jätän. Sellainen tosi ihana materiaalikin. Mut se on kauhean synkeä tällä kesällä, kun on aurinkoista. Onhan se aika lämmin. Joo. Hyvä sää. Joo. Mennä. No niin, no sulla oli jotain tautia tässä, että mikäs Jormakasta vaivaa. Aika ikävä tämmönen viikon kestävä yskä tämmönen. Tiedätkö, semmonen oikein limanen ja tämmönen. Joo, kyllä mä nää limaset hommat tiedän. No niin, no sitten katsotaan ne sun keuhkot, että mikä siellä nyt vaivaa. No niin, kuunnellas. Joo, hengitä syvään. Joo, just noin. Joo, hyvät kuulostaa, että se on vaan joku bakteeri. Mun mielestä tää asia on niin, että vaikka se voi olla vain joku tavallinen bakteeri, niin olisi parasta kuitenkin tarkastaa sieltä alhaalta käsin. Se voi sieltä, tiedätkö, heijastua tonne kurkkuun, jos siellä perässä on jotain. Aivan. Että tehdään nyt niin, että käy tähän vatsalle makaamaan, siirretään vähän näitä niin, että peppu tulee suurin piirtein just siihen, just näin. Vaan se siihen. Joo, mä tiedän, että tää yskä, kun sä oot vielä tässä asennossa, niin voi olla ikävää. Mutta tsekataan nyt se peppu. Joo, niin katsotaan se peppu täältä. Näin lemnosti. Että tää voi tosiaan vähän kirpastaa, että on ihan rentoja nyt. Oho. Rentona vaan. Näin, hyvinhän se meni. Hyvin olit. Noin, hyvinhän se meni. Nyt sä voit nousta. Laita vaan housut kiinni ja istu siihen, jos pystyt. Se voi joskus olla vähän hankalaa ton tutkinnan jälkeen. Selvä. Joo, mä huomasin tästä mittalaitteesta, että sulla on yskä. Ihan tavallinen yskä ja mä tein tuon tarkistuksen ihan varmuudeksi. Että koskaan ei voi olla liian varma. Että mä laitan nyt sulle tähän antibioottia siihen yskään. Niin paranee sitten parissa päivässä pitäisi mennä. Just niin. Silleen. Eli mä pääsen niinku töihinkin tästä vielä. Kyllä sä voit mennä, että mikäli sä pystyt istumaan hyvin, niin se on sillä selvä sitten. On se mukava, kun nää kivat potilaat, niin on mukava hoitaa. Joo, oli kyllä mukavaa, että tuu ihmeessä tänne, jos tulee vielä jotain ja sellaista.
Joo, Semmosta. katsotaan kuitenkin ton asian. Joo, että täällähän mä aina olen odottamassa Joo, näkemiin. näkemiin. Ai että. Mutta olisi voinut vielä tarkistuttaa sen etuvarustuksen, jos olisi ollut jotain yskään liittyvää siellä.